Tervetuloa tähän uuteen videoon. Kuten näette, ihan tyhjä. Mä oon täällä yksin, periaatteessa. Mut joo, mä oon menossa nyt salille. I need them gains, you know. Kuten näette, tää käsi tällä hetkellä ei oo paha, you know, mutta se voisi olla parempi. Niin mä oon menossa salille. Mä en käy oikein usein, tää on kirjallisesti mun ekaa kertaa. Jota joo, nähdään mitä käy. Mun kone ei oo vieläkään tullut, kun mä kuvaan tätä, joten... toivotaan, että se tulee tänään. Kello on nyt 10, joten... Silloin kun mä menen takas kotiin, mä oon siellä salilla varmaan tunnin. Ja... Niin, sit kun mä menen takas kotiin, kaataan mikä on tilanne. Ehkä mä saan ladattua tänään yhden videon. Ja... Jos te katsotte tätä, ja on 26. päivä on tullut... Eikö, jos te katsotte... Unohtakaa. No niin, nyt mä oon täällä. Täällä salin päivitti. Kuvaa siellä, koska se on semi täynnä. Kattokaa nyt mun käsiä. Te näyttää niin huonot kamerat, uskokaa pois. Livenä se on paljon parempi. Joo, no niin, nyt mä oon valmis. Nyt kun nostaa edes käsiä tälleen, niin oh my god, tuntuu ihan huonolla. Mut niin, nyt mä menen takas kotiin. Mä en tiedä, onks mä ainut, joka niinku pienenä... Mä tiedän, tää kuulostaa tyhmältä, mutta pienenä sille, että... Pienenä mä mietin, että voisko syödä niinku itseänsä kokonaan. Sille, että jos aloittaa jaloista tälleen, sitten rupee niinku, vähän niinku rullalle itteensä, sit syö niin mä mietin, mitä käy, jos tulee sille pään kohdalle. Se oli niin tyhmä, ensinnäkin ei jalat edes mahtu suuhun ja tällaista, mut jo. Mä menen nyt suihkuun. See you later. Ei, ja boy on chilla yksin kotona, joten... mä hukkasin mun lompakon, joten joo, mun pitää etsiä sen. Sitten me mennään kauppaan ja ostetaan jotain Gucci, no? Jotain tosi hyvää. Yes! Ja mun bussikortti. Boom! Oh my god, tää on niin pimeä. Tiedättekö mitä me tehdään oikeastaan? Tiedättekö mitä me tehdään siellä kaupassa? Me etsitään semmonen ateria, koska mä en oo syönyt koko päivää. Me etsitään semmonen ateria tai semmonen ruokakombo eurolla. Silleen, että mitä me saadaan eurolla salesta. Ja mä tiedän, jos euron budjetti olisi ruokaa, mun Lidli olisi se paras paikka, mutta en mä jaksa lähteä sinne asti. Salelle mennään eurolla, ehkä otetaan niinku 2 eurolla, mutta silleen eri juttuja, silleen vaikka, että eurolla jotain, ja sitten se on yksi, ja sitten se on vähän vaikea selittää, mutta silleen euron budjetti yhtä juttu. Silleen esimerkiksi jos haluaisi eurolla vaikka tekisi jonkun kasvisruoan. Mut sit jos ei tykkää kasviksessa, niin voi eurolla tehdä myös lihaa, jotain semmoista. Kyllä te ymmärrätte. Nyt me ollaan täällä. Jotenko. Tässä olisi eurolla ateria, lol. No ei. Meidän pitää ottaa ihan kunnon juttuja. Esimerkiksi. Nuudeli on pakko. Nuudeli on niinku pakko, koska... Se on niin halva. Tai makaroni. Makaroni ja nuudeli. Mä mietin, oh my god. Meillä on eurobudjettina. Karkkia ei. Se on jotain lihaa täällä. Mulla on yksi resepti, mutta mä en tiedä lasketaanko se. Kyllä se on pakko laskea, hei. Se on ainut tapa. Eli on ok. Elikkä otat nuudelin. Ihan sama jos se on tää jätti koko, ihan sama. Mutta jos ei riitä, niin me otetaan se pienempi. Mutta ok. Eli meillä on nuudeli. Sitten tämmönen paketti. Eli tässä on 10. Me tarvitaan vaan yksi kananmuna. Elikkä toi jaetaan 10. Niin se on sen 12 senttiä. Ja tää oli 75. Eli periaatteessa se olisi niinku se 87 senttiä, jota ei oo euro.
Eli okei, se on meidän ykkösresepti. Me tarvitaan vielä jotain toista. Jotain toista, you know? Vaikee löytää jotain euroa. Euro on niin vähän. Se on niin vähän. Ei hitto. Meidän pitää vaan tyytyä. Meidän pitää tyytyä vaan siihen doodeliin. Siihen pitää tyytyä. Ei löydy toista reseptiä. Joten pyp. Ei oo kuin yksi resepti, mutta ok. Meidän pitää vielä sitten kokeilla kotona, kuin hyvää se oikeasti on. Euron ateria. Tervetuloa jälleen kokkikouluun tai nurkkaan, ihan sama. Mutta joo, eli jos sä seurasit ohjeita hyvin, sun pitäisi olla tässä yksi nuudeli. Kyllä, näin on. Sitten sä etit tällaisen, niin kuin tämmöinen pikku, mikä kulho, mikä tää se on. Niin, sit sä pistät siihen tämän. Samalla kuumaa vettä keitä. Tai no, ei se oo kuumaa vettä. No vettä. Ja sit siin tulee kuumaa. Kyllä sä ymmärrät, sä ikään viisi. Mut niin. Pistät sen tohon. Sit sä otat kuumaa vettä. Sä vaan pistät sen siihen sille, että ei sillä ole väliä. Sä jätät sen siihen. Sillä välin sä pistät tän lieden päälle. Liesi päälle. Kutoselle. Ei kiinnosta. Ok, sit sä otat pannu. Mut niin, tommosen. Sitten. Mikä tällä hetkellä on se budjetti? Tähän näin. Bum! 75 siitä. Bum! 12,5. Joten joo, tällä hetkellä budjetti on joku 87,5 senttiä. Elikkä meillä vielä on varaa. No, mikäsköhän meillä on vielä? Meillä on vapaana vielä. Vapaana olisi vielä 12 senttiä suunnilleen. 12,5 senttiä. Joten joo! Tän yhden sä säästät. Sä otat maan yhden. Tää on 12 senttiä, täs näin. 12,5. Näin en mä heitä, koska ei jaksa siltä. Niin, sit kun tää on tarpeeksi pehmeä, sit sä vaan kaadat sen veden siitä pois. Tää resepti on niille, jotka... Tää on samalla oikeesti aika hyvää. Mä oon kokeillut tätä ennen. Tää on hyvää ja halpaa. Mitä muuta voi toivoa? Tää on vähän niinku Lidli. Silloin kun sä oot kaatanut niin paljon vettä pois kuin pystyt, niin sitten sä... Mut no niin, sit kun sä vaan rikot tän kananmunan siihen, miten mä saisin tän. Sit vaan yhden tänne. Sä voit maustaa, jos sä haluat myös. Mutta siinä nuudelissa on jo oma sellainen maku, joten... Pistäisin sinuna vaan suolaa. Vaan suolaa. Tälleen. Vai pitäisikö niinku se jätkä vaan? Mut kumminkin, sit sä sekoitat. Sillä välin sun pannu, paistinpannu, käy kuumana. Oh my. Sit sä pistät öljyä tähän. Ruokaöljyä. Nyt on hyvä kolma. Pistä öljyä. Badabum badabum. Ei hirveesti. Mutta ei liian vähän. No, sä et halua, että se tarttuu. Jos se tarttuu, se on siinä. Nyt sä vaan pistät. Boom. Siinä on euro. Siinä on 80 senttiä. Täs näin. Nyt sä etit vaan lautaset. Pistät lautaselle. Siinä on 80 senttiä. Ja mä otan mehua, joka maksaa toiset 12 senttiä.
En ole varma. Niin, tässä se on. Kokeilkaa kotona. Anna mä maistan. Siinä se oli. Mitä ihmettä. Euron kokkausnurkka. Muista tilata, jos haluat lisää. Muuten me nähdään ensi videossa. Moro moro. Peace peace.